Tervetuloa kriittisen ajattelun aamukahveille. Tämä video on osa Taksverkki ry:n tuottamaa videokeskustelusarjaa. Videoilla paneudutaan eri asiantuntijoiden kanssa siihen, miten media ja koulumaailma vaikuttavat maailmankuvan muodostumiseen, miten pystymme moninaistamaan maailmankuvaamme ja edistämään yhdenvertaisuutta. Tällä videolla meillä on aiheena sosiaalinen media ja sen vaikutukset maailmankuvan muodostumiseen. Ja asiantuntijavieraana meillä on Anu Sirola ja Markus Kaakinen. Anu Sirola on tutkijatohtori Jyväskylän yliopistossa ja tutkii tällä hetkellä koronan vaikutuksia nuorten kulutuskäyttäytymiseen. Aikaisemmin hän on tutkinut muun muassa sosiaalisen median merkitystä nuorten toiminnassa ja hänen väitöskirjansa tutki sosiaalisen median merkitystä nuorten rahapelaamisessa ja rahapeliongelmissa. Ja Markus on kriminologian ja oikeuspolitiikan instituutista Helsingin yliopistosta. Markuksen oma tutkimus käsittelee tällä hetkellä pääosin nuorisorikollisuutta, mutta myös sitä, että miten sosiaalinen media, identiteetit, erilaiset ryhmät ja sosiaaliset verkostot vaikuttaa nuorten riskikäyttäytymiseen. Tervetuloa Anu ja Markus. Ja mennäänkin sitten ensimmäiseen kysymykseen. Eli minkälainen rooli sosiaalisella medialla on nykyään nuorten tiedonsaannissa? No, nykypäivänä toki sosiaalinen media ja yleisemminkin internet niin on hyvin keskeisiä ja korostuneita tämmöisiä tiedon lähteitä, ja erityisesti älypuhelimen korostunut rooli arjessa niin tuo mukanaan sen, että myös puhelimen kautta on hirveän helppo oikeastaan milloin vaan mennä sinne nettiin tai someen, ja jos on jotain, mistä haluaa vaikka hakea tietoa. Ja tietysti nyt nuoret on hyvin aktiivisia somen käyttäjiä yleisesti, ja somessa tietysti korostuu myös se, että mitä ne kaverit siellä tekee ja minkälaista sisältöä jakaa, mitä siellä suositellaan. Mutta niin kuin yleisesti niin on hyvin keskeisessä roolissa, ja ehkä niin kuin, erityisesti vaikka sellaisissa tilanteissa, että jos on jotain hyvin vaikka arkaluonteisia asioita, mistä haluaa hakea tietoa, tai jos ei sitten kasvokkaisissa ihmissuhteissa vaikka koe saavansa semmoista kaikupintaa vaikka omille kiinnostuksen kohteille, niin silloin on tietysti hirveän helppo hakeutua sinne netin ja somen pariin. Mutta sitten tietysti verkossa tämä tietolähteiden luotettavuus on sitten taas ongelma, että tiedetään, että somessakin kuka tahansa voi esiintyä vaikka asiantuntijana. Joo, hyviä pointteja Anulla. Ja se just tästä näkökulmasta, paitsi nuorille, mutta myös muille ikäryhmille, tämä sosiaalisen median merkityksen kasvu nähdään vähän niin kuin tämmöisenä siirtymänä, että se vanhempi tämmöinen yleinen jaettu mediakokemus, joka oli aina jollain tavalla kuratoitu ja vaikkapa toimituksen kokoama, missä otetaan ajankohtaisia asioihin tiettyjä näkökulmia, niin sosiaalisessa mediassa puhutaan tämmöisestä daily me-ilmiöstä, eli jokainen itse kokoaa, tai jokaisella on yksilöllinen altistuminen sille, että minkälaisille sisällöille ja asioille me sosiaalisessa mediassa altistutaan. Eli se postilaatikosta tipahtava sanomalehti ei määritä sitä, että mitkä on ne tämän päivän keskeiset asiat, vaan käyttäjille jää yhä enemmän sitä valtaa ja vastuuta sitä valita. Ja sillä tavalla tosiaan sitten tämä, niin kuin Anu sanoikin, että aktiivinen tiedon hakeminen tai muuten vain altistuminen vaikka ystävien suosittamalle sisällölle on osa tämmöistä ylipäätään tiedon ja median murrosta. Joo, jos mennään sitten vähän niihin sosiaalisen median taustalla vaikuttaviin asioihin, eli miten algoritmit toimivat sosiaalisen median alustoilla? Joo, algoritmithan on siis tämmöistä automatisoitua tiedonkäsittelyä ja myös päätöksentekoa sillä tavalla, jotka siellä alustoiden taustalla tekee esimerkiksi päätöksiä siitä, että minkälaisia tietoja yhdistellään vaikka tietyille käyttäjille. Ja tällä tavalla se algoritmit oikeastaan liittyy tämmöiseen myöskin jälleen kerran laajempaan siirtymään, mistä huomaan toistuvasti puhumani, että missä sosiaalinen media ylipäätään on kehittynyt siihen suuntaan, missä ihmisten yhdistämisestä on siirrytty tämmöiseen yhdistelyyn. Eli tarkoittaa sitä, että nämä alustat pyrkii yhä enemmän siihen, että tieto liikkuu, ihmiset kohtaa sisältöjä ja vuorovaikuttaa niiden kanssa. Ja siellä taustalla on nimenomaan tämmöinen automatisoitu tiedon käsittely ja ne algoritmit, jotka pohtii sitä, että mistä asioissa tämä käyttäjä esimerkiksi voisi pitää.
Ja sit samalla kun ne tekee sitä meidän sosiaalisen median käytössä tietenkin monessa mielen mielekkäämpää, niin tietenkin samalla ne sitten myös vaikuttaa siihen jossain määrin, että minkälaisille sisällöille me altistutaan, mitä meille suositellaan ja mitä ei suositella esimerkiksi. Joo, aika tyhjentävästi tulikin jo Markukselta, mutta ehkä vielä just voisin just lisätä, että tosiaan niin algoritmit just määrittää sitä, että mitä kukin siellä omassa somefiidissään näkee, että kaikilla somen käyttäjillä on kuitenkin pikkusen erilainen se somekokemus, ja nimenomaan ne algoritmit toimii just sen perusteella pitkälti, että mistä sisällöistä tämä henkilö on aikaisemmin vaikka tykännyt, minkälaisia sisältöjä se on jakanut, minkälaisilla sivustoilla on vieraillut, ja myös se, että minkälaisista sisällöistä tämän henkilön someverkostot on niin kuin tykänneet, niin tämmöisten asioiden perusteella sitten nämä algoritmit sitten suosittelee tietynlaista sisältöä, ja esimerkiksi Facebookissa niin siellä ihmiset ei siinä omassa feedissään näe kaikkien niiden omien Facebook-kavereiden tuottamaa kaikkea sisältöä, vaan ne algoritmit ikään kuin suodattaa sitä, että okei, että tämä henkilö voisi olla nimenomaan kiinnostunut näkemään näiden henkilöiden sisältöä, että siinä aina jää jotain piiloon. Ja tietysti se voi olla hirveän vaikea, että itse ei tiedä sitä, että mitä sitten jää näkemättä. Ja ehkä myös yksi, missä nämä algoritmit hirveän selvästi näkyy, on sitten tämä niin kuin kohdennettu mainonta, että varmaan kaikilla on kokemus siitä, että jos se nyt etsii vaikka jotain uutta pölynimuria siellä netissä ja vähän selailee eri sivustoja, niin sitten kun menee vaikka Facebookiin, niin kohta huomaakin, että siihen hyppää näitä pölynimurimainoksia. Et myös niin kuin etenkin ehkä tuossa mainonnassa näkyy aika konkreettisesti se, että miten ne algoritmit siellä taustalla toimii. Tosi hyvä pointti. Ja siinä itse asiassa tämän taustalla just tämmöinen eräänlainen polkuriippuvuus on hyvin olennaista meidän tämän päivän keskustelun taustalla laajemminkin. Eli kun se yksilön käyttäjän mennyt toiminta määrittää sitä, että mitä hänelle suositellaan tulevaisuudessa tai minkälainen hänen sosiaalisen median se informaatioympäristönsä on, niin silloin tietenkin syntyy helposti tämmöisiä kehiä, mitkä sitten ohjaa, että se meidän menneet käyttäytymistaipumuksemme ohjaa sitä, mitä meille jatkossa tarjotaan, ja näin se sitten saattaa tehdä se tämmöistä kehämäisen prosessin, tai kuplamaisen, jos näin sopii sanoa. Kyllä, ja vielä ehkä yksi vielä, minkä tähän haluan nostaa, on se, että ihmiset voi saada myös samalla hakusanalla eri hakutuloksia, etenkin Googlessahan tämä näkyy, tai siitä on ihan tutkittukin, että samalla hakusanalla niin ne hakutulokset voi olla erilaisia riippuen just siitä, että millaisilla sivustoilla vaikka henkilö aikaisemmin on käynyt. Ja toi on myös sellainen asia, mitä ehkä ei tule siinä omassa googlettelussaan mietittyä, että onko ne hakutulokset jotenkin juuri minulle personoituja vai onko ne ikään kuin jotenkin niin kuin objektiivisia tuloksia, mutta jälleen kerran toi on hirveän vaikea tietysti siinä omassa niin kuin arjessa mitenkään tiedostaa, että millä perusteella ne vaikka relevanteimmat hakutulokset siihen sitten hyppää. Kyllä, juuri näin. Ja itse asiassa tämän ympärille sitten rakentuu semmoista, mitä on pitkään kutsuttu niin filterikupliksi, suodatinkupliksi, joka tarkoittaa sitä, viittaa siihen ilmiöön, että tämä algoritminen suodatus siitä, että koska me kaikki emme ehdi perehtyä kaikkiin kissavideoihin tai TikTok-tanssivideoihin, niin sen takia jollain tavalla se informaatio täytyy suodattaa, ja sitten kun tämä algoritminen tekee sen perustuen meidän aiempiin preferensseihimme, asioihin, mistä me olemme pitäneet, kiinnostuneet, niin silloin syntyisi ikään kuin ennen pitkää sitä meidän käyttäytymistä niin kupla meidän ympärille, että nämä algoritmit alkaa ylläpitää semmoista tietynlaista informaatioympäristöä, jonne ei ulkopuolelta oikein tule mitään, koska ne tulevat suodatetuksi pois epäkiinnostavina tai epärelevantteina. Toki tämä on vähän semmoinen, että siinä annetaan näille algoritmeille isompi rooli, mikä niillä sosiaalisen median informaatioympäristössä on, mutta se logiikka on tietenkin monessa määrin huomattavissa, vaikkapa näissä esimerkiksi hakukoneen käytössä. Entä miten algoritmit saattaa muokata maailmankuvaa? No, jos mä vaikka heitän täältä alkuun, että toki niin kuin ehkä konkreettisesti niin, että ne tietyt aiheet ja näkemykset rupeaa korostumaan siellä omassa somefiidissä ja niissä hakutuloksissa näiden algoritmien myötä,
Ja se, että mitä enemmän sit ihminen on näiden tietynlaisten sisältöjen kanssa vuorovaikutuksessa, eli mitä enemmän sit niistä samankaltaisista sisällöistä rupeaa tykkäämään ja mitä enemmän niitä jakaa, niin sitten ne algoritmit sitten taas sitä enemmän totta kai sit suoltaa sitä samankaltaista sisältöä ja ikään kuin vahvistaa sit sitä tietynlaista maailmankuvaa ikään kuin siinä niin kuin ainoana oikeana todellisuutena. Ja tosiaan niin kuin jo aikaisemmin puhuttiinkin, että se on hirveän vaikea sen somekäyttäjän tietysti tiedostaa sitä, että on sit jossain tämmöisten niin kuin algoritmien kurmuutuksessa, niin kuin Markus sanoi, että tämmöisessä, että vaikea tiedostaa sitä ikään kuin kuplassa olemista, koska se on ikään kuin se todellisuus, että minkä sä kohtaat siellä somessa, ja hirveän vaikea tietää, että mitä siinä niin kuin jää näkemättä ja mitä siellä ikään kuin sen kuplan ulkopuolella on. Kyllä. Ja sitten tosiaan juurikin näin, että esimerkiksi oletetaan vaikka joku salaliittoteoria ja tämä käyttäjä X on kiinnostunut kovasti jostain tietystä salaliittoteoriasta ja hän hakee siihen liittyvää tietoa, katsoo siihen liittyviä videoita ja seuraa niitä jakavia käyttäjiä, jolloin käykin näin, että se informaatioympäristö aika pian sitten täyttyy. Jos ei täysin täyty, niin siellä korostuu tämä näkökulma, jolloin saattaa alkaa vaikuttaa siltä, jos sä suhtaudut siihen sosiaalisen median alustaan ikään kuin tämmöisenä tietolähteenä, mistä tulee se relevantti tieto ympäristöstä, ja yhtäkkiä siellä onkin korostuneesti vaikka tämmöisen salaliittoteorian sisältöjä, mitä kuitenkaan valtaosa muista käyttäjistä tai ihmisistä ei jaa. Ja tällä tavalla olisi syntynyt tämmöinen algoritmien aikaansaama vääristynyt informaatioympäristö, mutta samaan aikaan on syytä muistaa, että tutkimusten perusteella nämä algoritmit ei kuitenkaan suinkaan ole suurin tekijä, joka tämän tekee, että siihen riittää ihan meidän ihmisten omat taipumukset. Että esimerkiksi tämmöisessä erilaisissa mallinnostutkimuksissa on havaittu, että suurin tekijä on ihmisen ylipäätään kognitiiviset taipumukset hakea omien asenteiden ja ennakkokäsitysten mukaista tietoa, valita siellä somessa ne sisällöt, jotka on linjassa sun oman identiteetin tai ajattelun kanssa. Ja sitten toinen, kenties vielä isompi ja isoin, on sitten ne sosiaaliset verkostot, eli kenen kanssa sä vuorovaikutat, ketä sä seuraat vaikka jollain alustalla tai ketkä on sun kavereita jollain alustalla, niin se on ehkä se isoin. Mutta se ei näy pelkästään somessa, näkyy myös muualla. Että kenen kanssa me olemme tekemisissä, niin se suodattaa paljon sitä, minkälaisille näkemyksille, kokemuksille, mielipiteille, maailmankatsomuksille me altistutaan. Mutta että algoritmit on siellä sitten mukana tässä niin kuin kakun päällä. Niin, ehkä voisi ajatella niin, että ne algoritmit voi vielä ikään kuin vahvistaa sitä prosessia, että just niin kuin samaa mieltä, mitä Markus sanoi siitä, että totta kai se ihmisen oma toiminta siellä somessa määrittää hyvin paljon sitä, että mitä se sisältö on, millä altistuu, että ketä sulla on siellä somekavereina, että kenen sisältöä sä ylipäätään siellä voit nähdä siellä feedissä. Ja nimenomaan niin kuin se, että mitä ne on ne omat kiinnostukset ja että minkälaisiin verkostoihin hakeutuu, mutta sitten just se, että toki ne algoritmit siellä sitten taustalla kietoutuu tähän ihmisen omaan toimintaan just sitä kautta, että rupeaa sitten ehkä vielä niin kuin entisestään lisäämään sitä tämän tyyppisten sisältöjen näkyvyyttä, mistä se henkilö on jo valmiiksi kiinnostunut. Entäs sitten identiteettikuplat, mitä ne ovat ja miten ne muodostuu? Joo, eli tosiaan, no vähän nyt ollaan jo siihen suuntaan tässä liikuttukin, mutta tosiaan se, että siinä missä nuo algoritmit liittyy enemmän nimenomaan tähän ikään kuin somealustojen tämmöiseen teknologiseen puoleen ja tämmöiseen niin kuin näihin matemaattisiin sääntöjoukkoihin, mitä siellä vaikuttaa, niin identiteettikuplien lähtökohtana on nimenomaan tämmöinen hyvin perusinhimillinen toiminta. Eli ihmisillä on ihan sisäsyntyinen taipumus hakeutua samankaltaisten ihmisten pariin, ja toki tämä näkyy ihan myös kasvokkaisessa arjessa, että ihmiset mieluusti solmii vaikka ystävyyssuhteita ihmisten kanssa, jotka on jollain tasolla samankaltaisia itsen kanssa, että on niin kuin jaettuja kiinnostuksen kohteita ja muuta, mutta että toki verkossa tämä on vielä niin kuin erityisen helppoa löytää tämmöistä samanmielistä seuraa ja liittyä tämmöisiin samanmielisiin verkostoihin. Ja identiteettikuplien taustalla on myös ajatus siitä, että sieltä verkosta haetaan vahvistusta sille omalle identiteetille ja näille ehkä arkisemmin sanottuna kiinnostuksen kohteille. Että jos on vaikka hyvin vahvasti
identifioituu vaikka tietyn harrastuksen ympärille tai jonkun tietyn poliittisen ideologian ympärille, niin sieltä verkosta on hirveän helppo löytää sitten niin kuin tämmöistä porukkaa, joka on samalla tavalla sun kanssa näistä asioista kiinnostunut. Mutta haluaako Markus vaikka jatkaa tähän väliin? Joo, tämän päälle on hyvä jatkaa. Juurikin näin, että jos me ajatellaan, että ne algoritmit ei yksin riitä selittämään sitä, että miksi ihmiset sillä tavalla vaikkapa klikkiytyy somessa. Ja ylipäätään, että loppujen lopuksi nämä algoritmikuplat, tai sitten myöskin puhutaan tämmöistä kaikukammioista, jossa ihmiset ikään kuin pelkästään pyörisi semmoisilla somealustoilla, jossa on samanmielisiä ihmisiä. Ja myös tutkimus haastaa usein tämän, että kyllä me altistutaan somessa myös eri mieltä oleville mielipiteille, mutta enemmän tosiaan tämä identiteettikupla, niin kuin Anu sanoikin, se ei rakentuskaan näiden, vaan se rakentus meidän identiteetin ympärille. Eli kun me käytetään somea vahvasti sen mukaan, mitä me ajatellaan, mitä me ollaan, mitä muut on, mitä maailma on, mikä on olennaista, mikä on tärkeää, ja tällä tavalla sitten se alkaisi muodostua se kupla siitä, että me tosiaan, niin kuin Anu sanoikin, suositaan toisia samat kiinnostuksen kohteet jakavia käyttäjiä, samat arvot jakavia käyttäjiä. Me identifioidutaan vahvasti niihin someverkostoihin, mitä meillä on. Ja sitten tosiaan tämä juuri, että se sosiaalinen media samalla korostuu sitten tietolähteenä. Ja tällä tavalla voidaan ajatella hyvin erilaisista yhteisöistä. Tämä ei tosiaan me ei pelkästään viitata tässä, tai tutkimuksessa, mitä ollaan tehty, ei viitata mihinkään pelkästään vaikkapa niihin salaliittoteorioihin, vaan ne yhteisöt voi liittyä moninaisiin asioihin. Mutta tällä tavalla se identiteetti sitten muodostuu yksi kuplaksi, ja vaikka siellä somealustalla, mikä se ikinä onkaan, ja mikä se ikinä onkaan silloin, kun tätä videota katsottu joskus tulevaisuudessa, niin siellä joka tapauksessa käyttäjä näkee myös usein jollain tavalla myös muuta mieltä olevia, mutta se kupla ikään kuin blokkaa ne ulos sillä tavalla, että niitä semmoiset, ja itse usein puhutaan tämmöistä takaisin, miten sanoisi, backfire-efekti, jossa se ikään kuin laukeaa takaisin sillä tavalla, että ihmiset, jotka altistuu somessa toisenlaisille maailmankatsomuksille, niin se vahvistaa niitä olemassa olevia käsityksiä. Eli näin se identiteetti siellä sosiaalisessa mediassa alkaa, vaikkapa otetaan kuitenkin nyt se salaliittoteoria esimerkiksi, vaikka korostankin sitä, ettei se liity pelkästään tämmöisiin. Mutta tosiaan siellä, että jos sä vaikka siellä Facebookissa altistut välillä semmoisille näkemyksille, että tämä salaliittoteoria ei voi pitää paikkaansa, että siitä todisteita on tällaisia tai tällaisia sitä vastaan ja päinvastoin todisteita tästä ei ole, niin sillä ei ole sillä tavalla merkitystä, mikäli se salaliittoteorioihin uskova yhteisö on se, mihin sä vahvasti samastut, minkä viesteihin sä pääasiassa suhtaudut kiinnostuen avoimesti ja tietoa etsien, ja samaan aikaan korostat niitä semmoisena relevanttina tärkeänä tietolähteenä. Ja silloin tosiaan se niiden vastakkaisten viestien läsnäolo siellä sun some-maailmassa ei kuitenkaan pääse sen kuplan läpi siinä tapauksessa. Ja se kupla tosiaan ei ole tämmöinen, sitä on tai ei ole, että kuplia käytetään tänä päivänä aika huolettomastikin. Eli kukaan meistä ei ole täysin identiteetti- tai filterikuplassa, mutta meillä voi olla erilainen suhde sosiaalisen median, joka sallii meidän eriasteisesti hyväksyä tai ottaa vakavasti vaikkapa erilaisia näkökantoja. Miten nämä identiteettikuplat sitten taas voi vaikuttaa maailmankuvan muodostumiseen? Tässä oikeastaan nähdään vähän samanlainen semmoinen kehä, mikä aiemmin käytiin läpi näiden algoritmien kanssa. Eli jos se sun identiteetti lähtee vaikkapa jostain ideologisesta tai maailmankatsomukseen liittyvästä seikasta, niin silloin sitten sosiaalisesta mediasta tulee semmoinen itseään vahvistava kehä, jossa tosiaan se sun sosiaalisen median ympäristö keskittyy vahvasti vaikka tiettyihin yhteisöihin, jotka jakaa sen saman aiheen ja pitää sitä tärkeänä ja keskeisenä. Ja sitten samaan aikaan siellä somessa sä päädyt, itsekin valitset. Aiemmin puhuttiin siitä, että se ihmisten oma valinta on lopulta ehkä, tai onkin tärkeämpi kuin algoritmit. Sä valitset keskustella, altistua sellaiselle sisällölle, jonka kanssa olet samaa mieltä. Ja sitten samalla nämäkään ei vielä yksin riitä siinä mielessä, että vaikka minä identifioituisinkin vahvasti, samastuisin vahvasti jonkin verkkoyhteisöön ja vaikka suosisinkin niitä, mutta jos mä en pitäisi sitä tärkeänä informaatioympäristönä, eli jos mä kuitenkin ajattelisin, että no sitten kun mä tarvin tietoa rokotteiden vaaroista, mä luen vaikkapa
Kalevaa, Oulun paikallislehti Kalevaa, ja sieltä mä saan sen olennaisen tiedon. Mutta sitten se kupla oikeastaan vahvistuu sitten sillä, kun siihen tulee vielä tämä, että sosiaalisesta mediasta tulee se korostuneen tärkeä tietolähde. Eli vaikkapa taas sille salaliittoteorian kannattajalle tulee ajatus, että mistään muualta ei saa tärkeää tietoa maailmassa, kun se kaikkialla muualla valehdellaan. Ja nämä tekijät yhdessä sitten päätyy vahvistamaan sitä olemassa olevaa maailmankuvaa. Ja päinvastoin sitten altistutaan vähemmän sille vastakkaiselle näkemykselle, ja sitten silloin kun altistutaan, niin se kupla sitten suojaa. Se sun ikään kuin itse luomasi, identiteettisi ympärille luoma kupla sitten suojaa siltä. Kyllä joo, ei hirveästi jäänyt lisättävää, mutta tosiaan kanssa yleisesti ehkä just se iso kuplien vaikutus on se, että se ikään kuin maailmankuva voi tietyllä tavalla kaventua ihan sillä, että koska se informaatio, mitä siinä kuplassa jaetaan, niin on usein aika ikään kuin yksipuolista ja voi olla tietyllä tavalla vääristynyttä tai jopa niin kuin valheellistakin. Ja niin kuin tosiaan, mitä Markus sanoikin, se, että tämä tämmöinen hyvin vahva identifioituminen sosiaalisessa mediassa ja tämä identiteettikupla-ilmiö on myös yhteydessä tämmöiseen niin kuin aktiiviseen somen käyttöön. Että jos sosiaalista mediaa hyvin paljon käyttää esimerkiksi tietolähteenä, niin tietysti on sitten ehkä isompi riski, että tämmöisiin kupliin myös sitten päätyy. Ja myös se, mitä Markuskin jo toi ilmi, on se, että näissä kuplissa usein nimenomaan siihen sen oman ikään kuin sisäryhmän tuottamaan tietoon luotetaan vahvasti, ja ikään kuin, että se kuplan tuottama tieto on se ikään kuin totuus. Ja just se, että niitä sitten ehkä vastakkaisia näkemyksiä, mitä ulkopuolelta saattaa tulla, niin ne sitten blokataan. Joo, totta. Ja siinä onkin tärkeää just se identiteettikuplan ja vaikkapa sen filtterisuodatin kuplan välille tehdä se ero, että tämä tosiaan perustuu tämmöiseen perusinhimilliseen käyttäytymiseen. Eli tämmöisen identiteettikuplan periaatteessa voisi luoda vaikkapa työpaikan kahvilassa sillä tavalla, että siellä olisi joku tietty ihmisklikki, joka on sitä mieltä, että yrityksemme pitäisi alkaa valmistaa vaahtokarkkeja nykyisen toiminnan sijaan. Anteeksi, huono esimerkki, mutta ja sä huomaisit, että tämä ryhmä olisi vahvasti sellainen työpaikan siinä kaikissa työntekijäjoukossa, mihin sä samastuisit, ja sä alkaisit istua pääasiassa niiden kanssa siellä kahvilassa, ja ennen pitkää se tavallaan se tapa, miten sä muodostaisit käsitystä siitä työyhteisöstä ja siihen liittyvistä asioista perustuisikin aika lailla täysin siihen, että mitä tässä porukassa puhutaan. Jos näemme tämän huonon esimerkin taakse, niin sen taustalla on se, että me ei tarvittaisi edes sitä sosiaalista mediaa, jotta me voitaisiin luoda tämmöisen identiteetin ympärille kuplia. Mutta niin kuin Anu aikaisemmin sanoikin, niin sosiaalisessa mediassa siihen on vain niin paljon paremmat mahdollisuudet. Ja sen takia se on omiaan vahvistavaa. Tietenkin me on yllätyttykin somen kanssa monessa paikassa siinä, minkälaisia ilmiöitä siitä seuraa. Lähtien tietenkin tämmöistä vihailmiöistä ja sitten vaikkapa näistä valeuutista, disinformaatiosta, mutta tietenkin samaan aikaan myös se, mikä jälleen kerran Anu aiemmin sanoi, että myös me voidaan löytää semmoisia yhteisöjä, voidaan löytää niitä meille tärkeitä toisia, ja vaikka meidän omassa kylässä tai kaupungissa me ei asuisi yhtään tätä samaa identiteettiä edustavia ihmisiä tai jolla on samanlainen identiteetti, että sen takia näihin ei kannata yleisesti suhtautua mitenkään mustavalkoisen hyvinä tai ilkeämielisinä pahoina asioina, vaan on tämmöisiä inhimillisiä taipumuksia, joita teknologia vahvistaa. Ja tietenkin niistä on hyvä olla tietoinen, eli miten sä huomaat suhtautuvasi sosiaalisessa mediassa muihin käyttäjiin eri mieltä oleviin, siellä olevaan tietoon. Kaikki tämmöinen tietenkin, mitä voidaan itsekin tarkkailla, että me emme ole niiden algoritmien armoilla suinkaan. Kyllä, just näin. Ja se, että tietysti hienoa, jos pystyy nimenomaan siinä somekäyttäytymisessään myös välillä pysähtymään kyseenalaistamaan vähän sitä omaa somekokemusta, että missä määrin siellä vaikka näkyy niitä eriäviä mielipiteitä vai onko jotenkin kaikki aina sulassa sovussa keskenään. Ja se, että käyttääkö vaikka korostuneesti jotain yhtä tiettyä tietolähdettä siellä sosiaalisessa mediassa. Että niin kuin tämmöisiä on tietysti hyvä välillä pysähtyä miettimään. Entä mikä somen ulkopuolella saattaa vaikuttaa niin kuin somekäyttäytymiseen ja ehkä tämmöisten identiteettikuplien muodostumiseen? No tietysti ehkä yksi, miten tätä voisi lähestyä, on se, että niin kuin jo aikaisemmin puhuttiinkin, oli se, että
että tämmöinen hyvin aktiivinen sosiaalisen median käyttö ja netin käyttö on ikään kuin yhteydessä siihen, että tämmöisiin kupliin saattaa päätyä, niin toki voisi lähestyä sitä kautta, että mitkä tekijät sitten ajaa käyttäjän ikään kuin käyttämään sitä sosiaalista mediaa vaikka hyvin aktiivisesti. Et tietysti taustalla voi olla vaikka ihan koettua yksinäisyyttä, sitä, että niissä kasvokkaisissa ihmissuhteissa ei välttämättä saa semmoista tukea tai ymmärrystä niille omille ajatuksille, tai ei ehkä niin kuin uskalla olla avoin niistä omista vaikkapa vahvoista kiinnostuksen kohteistaan. Ja tosiaan tätä kautta, kun tullaan siihen, että sieltä sosiaalisesta mediasta on niin helppo sit löytää sitä kaikupintaa, niin voisi ajatella, että tämä voi niin olla se yksi väylä siihen, että miten sitten tämmöisiin kupliin päätyy, ja tavallaan, että tietyille henkilöille tämmöiset, tai ylipäätään nämä someverkostot ja kuplat voi olla hirveän tärkeitä, niin korostuneen tärkeitä just sen oman identiteetin kannalta. Et erityisesti just se, että jos siellä kasvokkaisessa elämässä ei ikään kuin saa sitä vahvistusta sille omalle identiteetille, niin silloin totta kai tämmöiset someverkostot voi sitten ikään kuin korvata sitä vajetta, mikä siellä kasvokkaisessa elämässä esiintyy. Kyllä, olen samaa mieltä. Ja sitten siihen voisi lisätä vielä semmoisen, että myös tämmöinen yhteiskunnallinen tilanne ja se ympärillä oleva sosiaalinen todellisuus myös luo semmoisia tilaisuuksia tämmöisille klikeille ja identiteeteille, että esimerkiksi Yhdysvaltojen edellisissä presidentinvaaleissa paljolti tämän silloisen istuvan presidentin ympärille syntyi tämmöinen vahva poliittinen identiteettilataut, joka näkyy erilaisilla verkkoalustoilla. Ja samalla tavalla Euroopassa on nähty esimerkiksi vaikkapa maahanmuuttokeskustelun ympärillä. Nyt kun tätä haastattelua nauhoitamme, niin on meneillään vielä vahvasti koronapandemia. Ja kaikki tämmöiset, minkälainen tilanne maailmassa ja meidän ympärillä on, niin se luo myös tilauksia semmoisille identiteeteille ja ryhmittymille. Ja yleensä ne saa sitten verkossa, niiden on helppo sitten ylläpitää sitä identiteettiä ja luoda niitä verkostoja. Ja tällä tavalla ne someklikit on usein sen näköisiä, miltä yhteiskunta näyttää. Mutta samaan aikaan myös niin, että ne myös muokkaa yhteiskuntaa. Että joissain tutkimuksissa on havaittu, että esimerkiksi mielenosoitukset eivät ennusta myöhempää somekuhinaa, vaan somekuhina saattaa ennustaa myöhempiä mielenosoituksia. Eli tällä tavalla on sellainen vuorovaikutus sen ympärillä olevan yhteiskunnan ja näiden some-identiteettien, someklikkien välillä. Että me saamme niitä ryhmiä ja semmoisia erilaisia identiteettejä siitä yhteiskunnasta tulevaisuudessa, miten ilmastonmuutos tulee näkymään näissä. Ja sitten samaan aikaan ne identiteetit, ryhmittymät, sosiaaliset liikkeet jopa, mitä siellä verkossa luodaan, niin muokkaa sitä yhteiskuntaa taas takaisin. Kiitos paljon haastattelusta Anu Sirola ja Markus Kaakinen. Ja jos haluat käsitellä maailmankuvaa ja sen muodostumista luokkahuoneessa, niin Taksverkiltä löytyy myös Maailman äänet-opas. Tämä opas kannustaa tutkimaan median välittämiä tietoja, arvoja ja asenteita. Se laajentaa erilaisten medialähteiden ja harjoitusten avulla mielikuvia globaalista etelöstä, haastaa ennakkoluuloja ja antaa ideoita kestävän kehityksen toimintatapojen tuomiseen luokkahuoneeseen. Linkki oppaaseen löytyy tämän videon kuvauksesta ja lisätietoja löydät Taksverkin nettisivuilta.